Mies kuin leivos. Mikä homma? Mikä homma? Kahville vai? Niin kahville. Joo. Tää kahville tuli. Hissillä. Hissillä mennään. Joo, totta kai mennään. Sitten kun kisoihin mennään, mennään tuossa portaalla. Muista se. Mikä homma? Podcasti. Podcasti. Mennäänkö pois? Tehdään pois kuleksimasta. No ei, en mitään sitä. Varaan ykkösjakso tuota tulille. Koska saatiin ideaa? Tähän sopii kyllä. Päivä. Kauanko sitä on aikaa? 4 tuntia. 5 tuntia. Joo, 4 tuntia. Ei mitään, tervetuloa. Hyvä, kiitoksia. Muten näin. Koska kaikkiin tulo se. Just niin saat juu. Niin, joo, kyllä. Podcast ammattilaisia, kun tässä kumminkin ollaan, niin sen voi tehdä sellaisen, että nyt lähtöön tulille. Oi. Ei muuta kuin tervetuloa Koskiniemi et Laakso podcastin pariin. Mä en tiedä, onko se oikeastaan podcastin nimi edes. Me ollaan saatu 3 tuntia sitten tämä idea, että ruvetaanpas tekemään podcastia. Se voisi olla joku toinenkin nimi. Se voi yllättäen. Voisi ollakin joku toinenkin nimi. Se hakoo ehkä paikkaansa. Se hakoo. Joo, joku, olisiko se joku, se voi olla speksailupodi tai joku muu vastaava. Näin. Mutta tai joku muu vastaava voisi olla, joo. Voisi. Mutta joo. Juhan kanssa tosiaan siinä ruvettiin juttelemaan. Mehän nyt puhutaan niin aika paljon puhelimessa. Ja aika paljon niin kuin tullut puheeksi, että olisi kiva aloittaa ehkä jotakin uutta juttua. Ja nämä podcastit on ollut kumminkin niin kuin juttu vähän niin kuin nyt. Niin miksei mekin tehtäisi? Mikä jotte? Joo. Ja siitä on vähän niin kuin on se kypsynyt se ajatus ennemminkin. Oh. On tuumattu. Ja mehän yritettiin tehdäkin sitä niin kuin yhtäkkiä puhelimessakin. Etittiin tuolta niin App Storesta erilaisia sovelluksia, millä pystyy äänittämään niin kuin puheluita. Ja sitten todettiin jossain vaiheessa, että on jonkunlainen kuluttajansuojalaki, että puheluita ei saa äänestää. Että kyllä. Ei sopinut, ei otti vain niinku sun puheen nauhoittaa, mutta ei niinku sitä, joka tulee sitä takaisinpäin. Että siinä niinku, se on hyväksyttävää omaa puhetta nauhoittaa, mutta näin se ei sitten toiminutkaan, se olisi ollut kyllä vähän liian helppoa. Olisi ollut. Sitten mä vähän soitin tolle liikennepodiisi jäpällekin ja se sanoi, että ei, mulla on semmonen erilainen, mistä vähän painellaan nappia ja piuhalla vaan puhelin kiinni siihen ja sillä pölökkö juoksoo. Se on kyllä mielenkiintoista, kuinka paljon tässä podcastissa tuloo niin kuin erilaisia näitä sanontoja, mitä ehkä sä oot niin kuin viljellyt tänne sosiaaliseen mediaan, että on mähinää ja on speksaamista ja homma ok ja homma ok, sekin vielä. Ja kuinka pölökkö juoksoo ja kovaa seppolaa. Kovaa seppolaa, se on muuhinkin kyllä tarttunut. Joo. Vahvasti, että aina on jonkunlainen seppo päällä. Kyllä. Sitä ei osaa niihin välttämättä vastata aina, että mitä, kuinka kovaa se, jos se on oikein seppolaa. Mutta niin. Silloin se on todella kovaa, jos joku kysyy, niin se on aina näin. On. Mutta joo, mikä on meidän punainen lanka tässä podcastissa? Sitä ei vielä tiedä kukaan, mutta se on ollut vähän niin kuin meillä tuossa kielen päällä, että tekisi mieli tehdä NS Motorsport-podcastia, mutta aiheet olisi ehkä pikkusen niin kuin ehkä vähän syvällisempiä ja puhuttaisiin justiin siitä, että minkälaista se on niin kuin sinä perheellisenä harrastaa moottoriurheilua. Ja itsellä justiin kun on Emma ja parisuhteessa ja kumminkin kesällä on ollut nytkin 10 viikonloppua putkeen kisoja. Ja muuten ollaan oltu niin kuin siis kaikki illat tallis plus sitten töissä. Ja se on paljon. Se on paljon vapaa-ajasta niin kuin siinä on. Yhteisestä ajasta. Kyllä. Että aika sellaisia varmaan samaistuttavia juttuja monelta löytyy tähän ehkä kyllä, minkä on helppo samaistua niin kuin näitä, mitä voidaan käydä läpi. Ehdottomasti ja justiin se, että kun se moottoriurheilu, se tulee varmasti tässä tosi paljon ilmi, että se moottoriurheilu ei ole kumminkaan pelkkää niin kuin harrastamista, että kyllä se on niin vahvasti se elämäntapa, vaikka mä en oikein tykkää tuollaisista erinäisistä sitaateista, että lifestyle, motorsport, mutta se on kumminkin meidän molempien arjessa niin, kuin niin vahvasti
läsnä, että totta kai se tota, niin, niin, vaikuttaa meidän elämiin sillä lailla niin kuin ennäs kokonaisvaltaisesti. Ja tota, mun mielestä se ihan ansaittoo kyllä niin kuin oman podcastin, koska sit on niin Suomessa monella eri häiskällä. Kyllä mun mielestä. Kyllä mä uskon, että sitä voisi löytyä tilausta justiin tällaisen, että käydään läpi asioita, mitä on ongelmia ja näin. Sitä voidaan niin kuin jakaa sitä kokemusta. Mm. Ehkä se vähän helpottaa. Ja siinä voi jopa puolisokki vastakkaisen sukupuolen edustajat ottaa vähän koppeja niistä hommista. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Että mitä asioita, minkä asioiden kanssa niin kuin painitahan ja miten me nähdään asiat. Ja ne näkee ne asiat kuitenkin aina eri lailla, kun siinä on aina oma näkökulma siinä kyllä. Monta monessa. Että. Oh, on, on. Ja kumminkin kyllähän me miehet ollaan ehkä vähän sellaisia, että ei me, mehän ei olla tunnetusti kauhean hyviä niin kuin puhumaan. Ei. Että tota, paitsi toiselle puhelimessa silloin, kun... Paitsi toiselle puhelimessa silloin, kun ne ei pitäisi. Juu, kyllä. Joo, se. Joo, me voidaan puhua ennemmin. Me ollaan niitä kavereita, jotka puhuu paljon ennemmin kaupassa kaverin kanssa, kun kiertää sen kaupan ajatuksella muijan kanssa läpi. Kyllä. Ja katsotaan, mitä syödään. Sitten puhelin kiinni ja kotona ihmetellään, että... Tuliko niitä kanasiipia ostettua? Tuliko kanasiipia ostettua vai ei? Joo. Ja mihin ne ketsuppia? Joo, näin. Mutta... Mulla tässä nyt on niinku pari kysymystä semmosille, jotka niinku ei tiedä, ketä me ollaan. Varmaan aika moni tietää, koska itse teen YouTubea ja sä oot driftingin Suomen mestari ja vaikuttanut siellä kentällä hyvin vahvasti ja Proflex Motorsportilla pyöri erikoismiessetit ja joo. Tällaiset. Mutta lähdetään aluksi ihan siitä, että kuka on Juha Koskiniemi? Kuka on Juha Koskiniemi? Hyvä kysymys, jos lähdetään ihan siitä liikenteestä Kauhajoella syntynyt. Ja tota, Kauhajoelta syntynyt 89 vuonna. Ja Kristiinan kaupungin synnytyslaitokselle isäntä työntänyt Kalantilla pillipunaasena. Tuota, oliko pikkusen tiukalla siinä, että ei mennyt oikein lähteä syntymähän, niin 3S:n taktiikalla lähdetty sitten toteuttaa sitä hommaa ja siitä johtuen sitten pillipunaasena painettu sinne ja mitäs siinä? Kauhajoella vietetty lapsuus, nuoruus ja edelleenkin asustan siinä. Mopoja, peltoautoja, mitkä vain liikkuu mihinkään suuntaan moottorilla tai ja välillä ilmankin, niin tota on tullut harrastettua. Se ehkä lapsuudesta sitten siinä on niinku Kauhajoen raitilla on kaikenmoista tullut puhuttua ja tota, nykyään sitten asustan edelleen Kauhajoella omakotitalossa vaimon ja kahden lapsen kanssa. Kaksi tytältä löytyy. On niin kuin 4 vanha, täyttää kohta 5 ja sitten on vuosi ja muutama kuukausi päällä. Kyllä. Ja tota... Poikia koittanut se viimeinen piti yrittää niin kuin poikaa tehdä, mutta 2 tyttöä tuli ja voi olla, että en lähde koittamahan enää, että lähtökö kääntymään kelekkaan, että tulisiko sieltä sitten niin kuin sitten niin sanottua poikaa, mutta jompi kumpi siis näistä tytöistä varmaan pikkasen poikatytöksi kasvaa, että tota niin saadaan jatkettua tällaista moottoriurheiluharrastusta sitten, mutta joo. Eikö se ole vähän sellainen sananta, että suuret rakastajat, ne tekee vaan tyttöjä? Kyllä, joo on sanonut. Tai eihän niitä tehdä, niitä saadaan. Juu. Emma aina sanoo mulle sitä, että lapsia ei tehdä, että niitä saadaan. Mun mielestä se on niinku ihan... Se on ihan totta, sanottu. Joo. Näitä, sit, tätä ensimmäistä todellakin, niin sitä vähän odotettiinkin jonkun aikaa, että se ei ollut ihan itsestäänselvyystä. Silloin kun ruvettiin tekemään, niin sitä taisi mennä 4 vai 5 vuotta ennen kuin se sitten... onnistuu tämä suoritus. Mutta suoritus. Miksi sinun pitää sanoa suoritus tuohon loppuun? Joo, ei, nyt ei vedetä nauruksi tätä. Tämä on, ei. Elämä on välillä suoritusta. Mm. Se vaan on näin. Mutta se oli varmasti niin kuin tosi iloinen juttu silloin, kun se lapsi syntyy. On ollut joo. Ja sitä on vaan vaikea sanoa. Isät tietää sen, aina kaikki muuten speksaali, että joo, että tota niin, tuo, että sitten sen huomaa kyllä, että elämässä muuttuu arvot ja kaikki, ja mäkin sanoin, että joo, että
Ei, näin se varmasti on. Ja totta kai mä tiesin, että näin tulee käymään ennen kuin sitten vasta niin kuin sitä omaa lasta niin kuin siinä käsittelyä. Senkin jälkeen menee niin kuin viikko. Pitempäänkin voi mennä ennen kuin sä kiinnyt siihen, että mikä se on. Ja sitten kun se rupeaa sua ensimmäisen kerran isäksi sanomahan ja nytkin niin kuin vanhemmalle tyttärelle, kun sillä rupeaa olemaan jo oma tahto, niin se kysyy, että mihin sä meet. Ja sun pitää, se ei käy enää sanoa, että joo, mä tuun hetken päästä takaisin, niin se rupeaa kommentoimaan sulle takaisin, että se sun hetken aikaa yleensä kestää jo kauan, että sille joku määritelmä pitää antaa tarkempi. Niin se on ollut kyllä hienoa ja ehkä parasta elämässä. Ja näin on. Mullahan se on vielä kaikki, toivottavasti edes. Kyllä. Mutta mentiinpä aika syvällisiin juttuihin. Heti tuli sellainen, että... Oli vähän huijaa. Mutta joo, kuka on Laakson Pauli? Mä oon 97 syntynyt Alahärmässä. Ja tai Seinäjoen synnytyslaitokselle on pätkähtynyt tosiaan 30. syyskuuta 97. Ja isä taisi ajaa mesellä silloin. Taisi ajaa mesellä. Kerkis silläkin. Joo, mutta... Mun mielestä siinä, kun mua saettiin Seinäjoella maailmaan, meni 20 minuuttia. Eli se niin kuin oli aika äkkiä taputeltu, että kiirus oli. Joo. Mutta muuten mun lapsuudesta, mulle ei ole itse asiassa, niin kuin, mopot ei ole ollut ikään se juttu. Mä olen reaktorilla silloin 15 vuotta. Okay, mulla ei ollut ikään mopoja, mulla ei mopokorttia ikään ollut. Ja aina Volvo PM650 päräytettiin käyntiin. Mutta paljon ennen sitä, niin ei oikeastaan niin kuin moottoriurheilu ja tämmöiset bensalla tai riisillä käyvät vehkeet, niin ei oikein ollut tuttuja, vaan skeittausmiehiä. Älä. Skeittausmiehiä, joo. Ja puskasta tuli tuo, mutta hyvä kun kerroit, joo. Ja sormiskeittaus sitten myöhemmin, mutta mennään siihen kans asiaan myöhemmin, mutta skeitti, älä naura. Ei tietenkään, ei. Mutta joo, skeittausmiehiä oli ja kyllä niin kuin... Hyvin paljon silloin yläasteella, kun olin Härmästä yksi ainoita, jotka skeittas. Sitten tietenkin siihen nyt tuli muitakin, kun osa nyt siitä ehkä sitten innostui, kun näin. Niin ehkä pikkusen olin aina semmoinen niin kuin, vähän niin kuin porukan ulkopuolella. Mutta mulla oli aina niin kuin, tosi paljon niin omat kiinnostuksen kohteet. Justiin skeittaus ja sormiskeittaus ja niiden videointi. Että videokameran kanssa mä oon mennyt aina. Siis ihan aina. Onko näin? On, joo, näin. Näin ja... Ja joo, paljon sitä skeittaushommaa ja mulla oli netissä sitten tosi paljon kavereita. Oli mulla koulullakin niin kuin muutama tosi hyvä kaveri, mutta ei nyt niin kuin mitenkään älyttömästi. Aika paljon niin kuin omis porukoissa silloin pyöri. Mutta joo, videokuvaushommaa ja skeittausta, se on ollut aika lailla Paulin juttua. Varmaan siihen 16 kesäseen, kun mä lähdin tekemään sitten... Itse asiassa niille skeittauskavereille, jotka oli ympäri Suomea, niin lähdin tekemään niinku vlogeja, mihin jaettiin sitten toisillemme, että miten täällä nyt menee, kun ei oikein skeittaushommia ole, että mitä tapahtuu maalla ja muut oli sitten kaupungissa ja ne katso niitä sitten, että onpas hauskaa, että tämä Laakson Pauli on maalla ja tekee sieltä videoita ja mitä kaikkea se touhaa ja tuolla Volvo BM:llä kylää ja kyllä. Siinä vaiheessa tuli jo sitten näitä peltoautohommia ja jokkishommia niin kuin käynnisteltiin, mutta joo, se video vlogaushomma lähti siitä, että mä tein aluksi niille skeittauskavereille, jotka oli ympäri Suomea ja videot oli julkisia ja johonkin vaiheessa mä huomasin, että rupeaa kertymään 1000-2000 näyttökertaa niille videoille ja se oli niin kuin älytöntä silloin, niin varmasti, koska koko tubetuskene oli niin kuin niin pieni vielä. Ja niin kuin justiin sulle aamupäivällä sanoin, että mä olin jossain vaiheessa YouTube-rankingissä 10. koska Suomessa. Niin, koska skene oli niin pieni. Edspeaks oli ykkönen ja skene oli paljon pienempi, mitä se on nyt, että niitä on tehnyt ja tubettanut. Mikä vuosi tämä on ollut siis? Tämä on ollut 2012 varmaan. Silloin 2012 mä olin... Kun oli tämä sormiskeittaushomma, mä olin siinä tosi hyvä silloin. Ja mä tein nettiin videoita, oli kaikkia videokilpailuja, mä voitin niinku useammankin kisan niistä. Älä! Joo, niin Topsport järjesti Helsinki Hookup-tapahtumassa sormiskeittauksen SM-kisat. Niin meikä mandariini oli tuomarina siellä. Sä oot sitten ihan pakko tähän keskeyttää tähän väliin, mutta se on siis varmasti nähnyt sitten niinku Ville Viitasaari erikoismiesjaksossa.
sen mun sormiskeittauskohtauksen, mikä on leikkaamalla tehty siihen, kun mä tuun sieltä droppaa sisällä. On tainnut nähdä, joo. Niin mä, se on herättänyt varmasti tunteita. Oh, joo. Siinä on, oh. Sitä on leikattu. Joo. Ei ihan ykkösellä mennyt alhaasti. Mutta joo, tuli näin mieleen kyllä. Joo, mutta joo, sitä se oli silloin. Ja sitten siitä mentiin, minkä ikäinen nyt olin silloin? En nyt muista, mutta about 16 kesäisenä sitten tuli jokkishommat peltoautojen kautta. Mm. Isä johonkin vaiheessa tuumasi, että nyt pitää saada poika pois tuolta vintiltä ja haki Nissan Sunnin sitten vähän niin kuin naapurista. Ja takaveto? Ei, etuveto. Joo. Joo. Etuvetonen ja se ei oikeastaan tiedä mitä meni silloin oikeasti tekemään nykyään, kun se valittaa, että kun on jokkisvehkeitä tontit täynnä, niin se voi syyttää niin kuin itseänsä. Tää ihan täysin, joo. Ihan täysin, joo. Ja mä oon aina persoonana ollut tosi sellainen, että mä innostun tosi paljon. Just jos lähdetään tekemään jotain juttua tai löytyy joku uusi mielenkiinnon kohde, niin mä innostun tosi helposti. Niin kuin, että silloin tuli peltoautot ja ne oli niin kuin... Juu, just näin, joo. Ja pääsi ajamaan ja isä teki pellolle radan ja... No sitten siitä lähti jokkistouhut käyntiin. Mm. 16-vuotiaana tosiaan, ja Alerannan Joni, joka paljon mun videoilla pyörii, yhdessä duunallaan kaikkia juttuja, niin sen vehkeillä vetämään nuorten luokkaa, ja siitä se sitten lähti niin kuin oikeastaan hommat tulille, että joka miesluokka rupesi olemaan the number one harrastus, ja nuorten luokas aluksi, ja sitten tietenkin käytiin vähän armeijassa ja tällaista, me varmasti päästään näihin tarinoihin vielä. Niin varmasti. Mun täytyy ihan pikkasen vielä, otan tässä haastattelijan roolia, niin mä oon kuullut, että sä oot siis niinku, sen verran halunnut kuitenkin niinku jokkista ajaa, että sä oot siis ihan nuorempana itse hoitanut ajopaikkaa soittamalla. Joo. Ja mä oon siitä... Se on tosi kova juttu. Oh, no joo. Se on täytyy olla niinku tosi niinku intohimoisesti niinku haluta sitä asiaa, että sä oot keksinyt sen ja sä oot itse järjestänyt näitä ajopaikkoja ja ottanut asioista selvää. Joo, ja kyllä niinku isällä oli silloin, että jos poka meinaat harrastaa, niin saat itse maksaa vehkeet, että hän jeesii tietenkin niinku joissain jutuissa, mutta jos meinaat jokkisauton ostaa, niin ei muuta kuin kesätöihin ja siitä hommat käyntiin. Joo, kyllä. Ja silloinhan se nyt tympäsi, mutta ehkä tässä vaiheessa pitää nostaa isälle siitä hattua, että kasvatus on ollut sellainen, että ei olla tuotu niin kuin hopealautasella, että tässä on viiatti ja meppäs vetämään, vaan se on kyllä niin kuin opettanut tosi paljon, että itse on pitänyt saada ne hommat siihen määränpäähän, että niin kuin päässyt ajamaan ja soitella niitä ajopaikkoja ja verkostoitua ihmisiin. Sitäpä. Että näin, mutta siinäkään ei todellakaan ole mitään väärää, jos jonkun isä niin kuin helppaa tosi paljon. Joo, ei. Niin kuin mä en sitä sano, ei, se on todella, todella fine, mutta on kumminkin se on opettanut ja kasvattanut paljon. On varmasti, joo. Kyllä, joo. Itsellä oma isä, ennen kuin alkaisi mikä autourheilu, niin menet pois ja niin kuin siirtyy pois ja se ei kerinyt niin kuin ikinä näkemään. Mä muistaakseni joskus se oli todennut, että mä haaveilin siis aina, että mä rupesin ajan sprinttiä tai jotenkin F-ryhmää tai jotakin vastaavaa, kun ei ollut silloin, kun on ollut 2000. Kerro vaan, mä katson tää kamera päällä. Joo, olisiko 2006. Mikäs mä oon 2004-2005, niin näyttiin sitä aikaa, kun mulla oli varmaan silloin joku Luhtalan Jarkon vanha välikoppaeskortti. Jollain siis OHC:llä peruspurttonin 6.3 nokka ja joku Dellortot ja Martteliuksen XL peltisarja ja ihan niin kuin OK tuntunen peli silloin, ja siinä kun sorapöydät alla, niin tuli siinä olo, että olisiko niin kuin jotakin sprinttiä tai jotain tällaista. Isäntä seurasi autourheilua ja se oli niin kuin, ainakin omasta mielestään kova kuski kaiken puolin ja näin poispäin, että sitä jotakin vaikutteita voinut joskus saadakin niin kuin tohon. Mutta mä olin tosi ajoissa, menin niin kuin töihin, mä olisi ollut niin kuin ehkä rahaakin. Samaan aikaan muistaa esimerkiksi Välimäen Pasin tiedät hyvin, Janit ja Lehtolat ja nämä Jarkon pojat, Joni ja Köpi, niin
rupesi harrastamaan jokkista ja tota, sitä sivusta tuli seurattu. Jotenkin näytti, että se on niin, kuin niin kaukainen ajatus, että pitäisi niin kuin siihen saada jostain niin kuin efforttia, että jaksaisi niin kuin keskittyä siihen tarpeeksi paljon. Meillä oli ennemmin niin, että tehtiin auto ja käytiin ehkä vähän jossain omin lupineen ajamassa ja saatiin sillä niitä ajohaluja sitten niin kuin tehtyä. Tai niin kuin saatiin poispäin niitä ajohaluja, se riitti meille. Et se kilpaileminen ei ole se juttu, vaan keskityttiin sitä auton rakentamiseen ja niillä niin kuin käytännössä prääsäämiseen sillä lailla. Mutta siihen niin kuin, niin omalla isällä niin kuin ei ollut niin kuin sellaista osaa jarpaa, se niin kuin auttanut, edes auttanut sitä millään lailla. Että peltoautolla se, olisikaan ensimmäisen peltoautohon se maksoi siitä puolet. Ja siinä on sitten kaikki. Mä muistan, se oli Mazda GLC 323, eli takavetoinen Mazda. Vähän sain Amerikan vientimalli. Ihan timanttipeli. Ja siinä oli tota niin, ambulanssin nastapyörät. Sä et ole sellaista kuullutkaan varmaan. Mä oon kuullut tämän tarinan. Tää on kova. Oh. Niin se on pikkasen korkeammalla nastalla. Se on älyttömän hyvä pito. Se niinku justi jaksaa sutia. Niinku, se ei ole niinku piikkipyörät. Sehän tuohon Mazdan meneminen loppuu siihen, kun siihen piikit laittaa. Mm. Sehän ei mene niinku metriäkään sivuluisuus. Mutta se niinku vähän jakso mennä, niin se oli ihan jees. Joo. Niin se ei niinku siinä omalla isällä, ei niinku ole, siihen sillä oli osa ja arpa. Ja sen jälkeen se on antanut selviytyä itse ja tehdä niinku päätökset itse. Joo. Et se ei ollut ikinä niinku vastahankaan, mitä autourheilu. Kommentteja varmasti oli hyviä niihin kyllä liittyen ja mitä se maksaa. Ja ihan oikein se siinä olisi ollut kuitenkin. Mutta se ei päässyt ikinä näkemään sitä niinku itse sitten tekemistä, kun joka alkaa sitten 13 vuonna. Joo. Mutta kyllä varmasti isä olisi ylpeä, sä oot kumminkin saavuttanut niinku tosi paljon Suomen mestaruus ja monta muuta juttua. Joo, että kyllä varmasti, ei siinä niinku mitään, ja jos ei nyt mitään muuta olisi sanonut oman isän tuntien, niin tota 13 vuonna kun mä aloitin ja 22 vuonna voitin sitten sen Suomen mestaruuden, niin se olisi todennut vain, että menipäs siinä kauan, että olisit vähän kattonut työhön. Joo, kyllä. Että mitään muuta se ei olisi todennut, mutta totta kai se olisi ollut ylpeä. Joo, ihan toki. Näin niin kuin ulkopuolisen silmistä, että kauan sulla kesti ajaa Suomen mestariksi. Totuus on, että sitä, mitä mahtuu siihen väliin niitä asioita. Oli eri työpaikkoja ja yrittämistä ja reissuhommaa ja tota, vähän niin kuin haki sitä paikkaa, että koska oikein niin kuin breikkaa se juttu. Joo. Ja mun mielestä toi on, niin kun, just jos katsoo ProFlex Motorsportin niin kun nettisivulta ja siellä lukee, niin kun, että paljonko sä oot ajanut sitä ennen, kun sä oot voittanut Suomen mestaruuden, niin mun mielestä se on niin kun meille, jotka tavoittelee niin kun hyviä, niin kun, että menestyisi moottoriurheilussa. Kun mähän en ole siis kumminkaan, mun paras on tällä hetkellä, että sodasarjas kolmas pronssia ja joo, mä oon ollut viime vuonna jokkiskisois 3x4 putkeen, enkä vieläkään siis jokkiskisoissa niin kuin yleisessä luokassa niin kuin kolmikon joukossa. Elikkä mulla on vielä kumminkin niin kuin tekeminen niin kuin kesken sillä lailla. Tullaan hyvähän aasinsiltahan tässä. Puhutaan voittamisen anatomia. Joo. Ja Aki Hintsa. On kova. Ja tota, pitää ihan täysin paikkaansa. Justin oli juttua hyvän ystävän kanssa soittelin, yhden Jarnu nimeltänsä, niin soittelin sen kanssa ja käytiin läpi tätä, että mitä se vaatii, että sä voitat niin kuin autourheilussa. Mm. Ja kun on ollut paljon sitä, että joku tulee niin kuin pistää vilkun vasemmalta ja tulee sun ohitte, tiedätkö, että saavuttaa jonkun Suomen mestaruuden. Ihan sama, minkä lajin Suomen mestari sä oot, että mitä se vaatii, että sä voit niin kuin ajaa siihen. Ja tota, mä olin 2020 mä oon ollut niin kuin neljäs. Ihan muutamalla pistellä jäin neljänneksi silloin. Ja tota, sitten siitä 2021 mä olin niin kuin kolmas. Ja jälleen kerran muutamalla pisteellä mä olisin voinut olla vaikka toinen tai kolmas. Mutta edelleen en kuitenkaan mestari, jolloin ihan vissi ero kyllä. Joo. Että sitten kun jo 2020 tähtivuotena ajoo, ja olisiko se ollut tota, Ahveniston kisa, eli puolivälismentin kautta, kolmanteen kisaan, kun oli kuuden kisan kausi, vielä ennätys pitkä, ja tota, kuuden kisan kausi, ja tota, niin
se rupesi olemaan helppoa sen jälkeen, kun se itsevarmuus menee sille tasolle, että sä tiedät, että sä voit voittaa Suomen mestaruuden. Mm. Niin sitten voi sanoa vain, niin kuin sanotaan, että ei se ole kuin ajaa vaan. Joo. Niin se on niin kuin helppo se toteuttaa. Sä pystyt se, sun oma psyyke riittää niin kuin siihen tekemiseen. Mm. Ja sä tunnistat itse ekaa kertaa, pystyt itselle myöntämään, että nyt se homma toimii. Mm. Nyt musta niin kuin on siihen niin kuin tekemiseen. Kyllä. Se oli Ahvenistoon kisa, kun mä ekaa kertaa voitin niin kuin Pöytälaakson Juha. Mä oon sen kanssa kuitenkin niin kuin ekaa kertaa joskus ajanut T30 sen perässä 2016 Kemorassa. Ja silloin kysyi multa joskus jo lainapissa, että mitä veikkaa, kumpi voittaa, minä vai sinä. Mm. Ja saman kysyi multa 2022 tuolla Ahvenistolla siellä lähtölaatalla, kun finaaliin mentiin se ja minä. Joo. Ja se kysyi multa, että mitä Juha meinaat, kumpi voittaa tänään, minä vai sinä. Sitten se sanoi mulle, että enpäs kysykään, kun mä vähän pelkään, että sä tänään viet. Joo. Sanoi mulle näin. Se itsekin hoksi, että näin sinne varmaan voi käydä. Joo. Et se oli niinku itsekin jo tunnistanut, että nyt rupeaa olemaan niinku. Se ehkä näki, sen aistii kyllä tai jotain. Tulee sellainen joku olo, että nyt voi olla, että joo. Sitä on vaikea selittää. Mutta sitten huomasi sen, sitten mä hoksin sen voittamisen anatomian, mikä se on. Joo. Että koska se lähtee, niin sä tiedät sen kyllä itse, kun se susta on niinku siihen. Mm. Ja sit sä tiedät sen, että koska susta ei oo siihen, niin kauan kun sulla on se epävarmuus ja sä tunnet ja sä joudut kattoo muita ylöspäin tai jotain, mitä, vaikka sä ajattelet, että sä et kattois niitä ylöspäin, niin sun alitajunta tekee sen. Kyllä. Mut sitten kun se alitajunta hoksaa sen, että sä voitat, niin sit se on niinku selkenee se kaavus. Kyllä. Ja justi jatka vielä tohon, että kattoo sitä, että sä oot montako kisaa tai montako kautta oli ennen sitä mestaruutta, niin toi on niinku tosi hyvä niinku semmoinen malli siitä, että mitenkä niitä sitten ruvetaan niinku napsimaan niitä voittoja. Et se tulee sen jälkeen, kun sä oot ajanut ihan pirusti. Niin kuin, että se ei tuu sillä, että haaveillahan ja ei nyt varmaan vähän huono keli, että eipä tonne kisoihin nyt viitti lähteä. Puhuttiin nyt driftingistä tai niinku jokkiksesta, niin kyllä se tulee sillä, että mennään sinne kisoihin ja ryvetään siinä hommas myös niinku välillä ja nähdään se myös se, kun ei ole hommaa, niin kuin siis ei onnistu se homma. Kyllä, kyllä. Että kyllä niin kuin itsellä tämä kausi on ollut, no alkukausi oli ihan niin kuin ok, kuplakuhmuis jossain P-finaaleis oli ja muuten tosi vastustavaa niin kuin sodasarjas, kumminkin niin kuin joka niin kuin siis kisas kolari. Niin oli joo. Ihan joka kisas. Ihan oli joka kisas. Vaikka Forsas oli toinen, niin veni seinää. Kyllä. Elikkä vähän niin kuin ollaan käsipohjaa menty tämä kausi, mutta taas sitten jos ajatellaan niin kuin JMSM-liigaa, että siellä oli semmoinen tosi hyvä fiilis niin kuin koko päivän ajaa ja ajoin 7 lähtöä, josta 6 olin niin kuin toisena joka lähdös ja yhdessä sitten kolmas, että kyllä se niin kuin tuntuu se. Niin kuin tulee se fiilis siellä kisoissa, että nyt tämä homma natsaa, se on ihan erilainen se homma, kun lähdetään nostamaan kytkintä sitten. Joo, se auttaa siihen ja se kantaa, se lähtee kantamaan sua ja se tekee, koska vitsi mä oon niin monelle sanonut, kun joka on pyytänyt multa jotain neuvoa, että pitäisi säätää autoa tai pitäisi katsoa tätä ja kannattaako mun hommata simulaattori, varmaan yleisin kysymys nykypäivänä, mikä on, auttaa, mikä on niin kuin siihen, niin mä oon sanonut, että hommaa se. Tee just niin kuin tykkäät, mikä auttaa sun pääkoppaa selkiämään. Se on ihan sama, mitä sä teet. Että ajaksa simulaattoria. Mulla auttoi simulaattori siihen. Toisella voi auttaa golfin pelaaminen. Terveiset Hastille. Ja ihan mikä vain vie sut niin kuin sen ajatuksen, mikä auttaa sua selviytymään. Koska pääasiassa kilpa-autoilija kuitenkin, niin kuin, jos sen pää ei toimi, niin se suorittaa vain 50 tai 60% Ja se on se, niin kuin, mihin se pystyy niin kuin, kisoa suorittamaan. Kun sen pitää saada se oma taito on olemassa jo, mutta sen pitää saada se niin kuin, nostettua sinne 100% vain. En mäkään ole tehnyt mitään muuta kuin vain viimeiset vuodet, niin en mä ole sen paremmaksi kuulin. Mielestäni ainakaan niin kuin, kehittynyt yhtään niin kuin, vain niin kuin, sen paremmaksi, vaan saanut omaa mieltä niin kuin, vietyä sinne se oikeaan suuntaan. Ja keskityttyä siihen niin kuin, ja tietää, mitä tekee. Se auttaa aika paljon. Tietää justiin sen, että mitä tekee ja miten luottaa autoon ja kaikkeen tällaiseen, niin se on tullut sen mukana. Mitä enemmän mä oon itse säätänyt ja
mitä vähemmän mä oon kuunnellut muita ja ruvennut itse keskittymään siihen ja ruvennut omalla päällä sitä hommaa tekemään, niin sitä paremmin se on aina mennyt. Että kyllä. Jos joku toinen sanoo, että hei, pistä takapäähän aurausta 25 milliä, niin se ei kyllä lähde siitä. Joo. Ei se on kyllä lähtemättä silloin. Että se, ei, niin kuin, se ei vain auta keltää kopsata mitään. Mm. Että näin se niin kuin, se täytyy itse oivaltaa, niin sitten se lähtee toimimaan. Joo. Mites sitten kilpailuihin niin kuin sellainen yleinen valmistautuminen? Että kyllä mun mielestä, niin kuin, jos sä pääset hyvin valmistautumaan siihen kisaan, että sä saat vietettyä sen auton kanssa aikaa siellä tallissa ja niin kuin siis mahdollisimman paljon vähentää näitä riskejä, mitkä nyt siitä, mitä siitä autosta nyt voisi hajota, yleistä pulttitsekkausta ja tällaista. Jokkiksessahan sitä nyt on niin kuin aika paljon, koska niin autolle kumminkin voi tehdä aika paljon kaikenlaista, säännöt antaa kumminkin periksi. Mm. Topi on siitä hyvä esimerkki, Ojärven Topi. Tämä se on Jalasjärven geometriamestari. Joo. Topi aina sitä selittää, että, joo, että hänen pakko saada pitää sellainen rutiini ennen kisapäivää, että se saa tunnin siinä katella, että onko ne etupyörän kulmat nyt oikein ja vähän niin kuin siinä tuumata, että no joo, että pakataan tuosta auto ja vähän niin kuin prepata ittiä siihen, että huomenna vedetään sitten kans. Ja mun mielestä se kyllä näkyy niin kuin Topin ajamisessa nykyään se, että se on hyvin valmistautunut siihen kisoihin ja mitään tämmöisiä, niin kuin, paljon hajoaa tietenkin niin kuin jokkisautoja, koska ne on yleisesti paskoja, niin kuin, ei niin kuin, näin mitään, niin, mutta niin, mitään kyllä, sellaista, mikä johtuisi niin kuin itsestä, niin kyllä, se valmistautuminen siihen kisaan, niin kuin, en mä tiedä, voi nyt totta kai voi puhua niin kuin henkisellä tasolla, mutta joo, siis yleisesti, että on huolellinen niiden vehkeiden kanssa, niin sekin varmasti edesauttaa tosi paljon sitä niin kuin onnistumista. Vähän sieluun ottanut itseänsä sen auton kanssa, vähän hypistelty sitä, eikö? Ottanut vähän niin kuin kasvattanut sen auton sielu. Kyllä. Joo. Mutta ymmärrän ihan täysin kyllä Topia siinä. Joo. Koska itsellä vaikuttaa jo niin kuin pienet asiat. Mm. Se pitää olla sun näköinen se auto, ihan pikkujuttuja, mitä on pitänyt niin kuin hipostella. Tähän varmaan niin kuin mun on vaikea selittää, mutta joku, joka on seurannut mun toimintaa, niin osaa sanoa heti sellainen 100 asiaa, mitä mä teen niin kuin omalla rutiinilla, että miten mun pitää olla. Mä oon tiettyyn etupään rengaspaineet tarkistaa renkaista joka niin kuin tietyn ajan välein. Ja sen, että joku sen sanoo, että ennen mä oon edelleenkään muuttunut mihinkään, niin kuuluu ihan niin vakio rutiiniin. Ja sitten jos etupäässä on esimerkiksi 2 paaria. Joo. Tähän niin kuin toi on R88 softilla, tuotaisiin vähän niin kuin tämä knippelitietoakin paljastettua, niin jos se on 2 paaria, niin mä kommentoin siihen, että no ihmekkäältä tuntuu vähän oudolta, että pistä 2.1. Just. Että se huomasi heti. Joo. Niin toveri nyökyttää vai, ja näet, voi näyttää mittarin kaverille, että oikeasti siellä on 1.8, eikä se tee yhtään mitään. Joo, kyllä. Ja mä seuraan vähän, että joo, kyllä, heti kyllä se oli, nyt oli mentaalipuolen juttuja. Niin, se mentaalipuoli, niin kuin, että se sun tiimi ja kaikki tietää nämä sun hörhöilyt tavallaansa ja antaa vain niiden sylkeä sitä läpi ja tekee niinku niitä omia ratkaisuja. Niin eihän kukaan tiedä, kun mäkin ajoin Suomen mestariksi, miten paljon millä rengaspaineella mä oon oikeasti ajanut. Sehän Lahnakosken Tero ynnä muut on niinku tiimipäällikkönä ja niinä äijinä, niin ne on itse päättänyt ne. Se, joka mun renkaat on vaihtanut, joka sitä on huolehtinut, vaikka Lehdon Tinohan on ollut paljon rengasmiehenä siinä. Se on nähnyt radalla, spotter on ollut koko ajan, että kuinka lujaa mun auto liikkuu. Mä pystyn käsittelemään kyllä sitä autoa, mutta se tietää, mihin mä pystyn, kun se seuraa koko ajan mun ajua. Se spotterin tehtävä on se. Joo. Se ajaa vähän niin kuin sitä autoa. Jos se haluaa sitä nopeammaksi, niin ei se sitä mulle kerro, vaan se vaan laskee, tiedätkö, rengaspainetta alemmasta. Vähän nopeammaksi. Ja mä vain oon siellä, että hyvinkin tuntuu kerkeävän. En mä sitä itse mitään, mutta mulle sitä ei myöskään saa sanoa välttämättä. Puhutaan pienistä niin kuin nyansseista. Mutta taas niin kuin, tosta päästään vähän niin kuin aasinsiltana siihen, että kyllä se niin kuin on aina yhdessä tekemistä kumminkin se niin kuin noissa kisoissa on käyminen, oli se sitten driftingia tai jokkista, että kyllä niin paljon noissa jokkiskisoissa kumminkin katsotaan, että no joo, Jonilla nyt on ehkä vähän tavallista parempi korva noihin vehkeisiin, ja se sanoi, että ei ihan tuu niin kuin tuossa kiihdytyksessä niin kuin ihan oikealla tapaa, että nyt on joku juttu, ja välttämättä itse ei ole sitä niin kuin edes noteerannut, joo, niin kuin kyllä, siis näin, kyllä. Näin että ei nyt sitä nykyään tule, koska justin oma penkki, ja niitä pystyy niin kuin
säätää ehkä vielä vähän paremmin, mutta silloin joskus tuli sitä, että Joni tuli sanomaan, että joo, että eihän toi mene yhtään mihinkään, että mikä on okay, niin näin. Joo, että kyllähän joo. Se niin kuin aina on yhdessä on. Tekemistä ja tiimin kanssa niin kuin, ja sen oman porukan kanssa niin kuin, katsellaan sitä hommaa ja niitä vehkeitä. Pitäisikö me mennä vähän, niin, mitä sulla oli? Joo, herra. Ja mihin sanoa kanssa samaa, mitä meinaat sanoa, että pitäisikö mennä niin kuin eteenpäin joo. Ja jatkaa siihen, että mikä edesauttaa tätä autourheilua. Joo, kyllä. Mitä ongelmia, tota niin, on näiden autojen säätämisen ja rengaspaineiden ja paineiden luomisen, paineiden päästämisen ja näiden kanssa sitten, eikö se kyllä, vaan? Kyllä. Ja pienellä aasin siltana mennään siihen, mitenkä Koskilammi Heikki, joka ajaa rallia, niin on sanonut, että silloin kun kotiasiat on kunnossa, niin ralli on reteetä. Kyllä. Ja voitaisiin mennä ehkä siihen sä oot ollut, tai siis oot vielä kiinni, oot naimisis. Joo, oon. Vähän niin kuin siinä taikuri yllättyy itsekin. No ehkä vähän oikeasti taikuri yllättyy vähän niin kuin itsekin siinä kohtaa, kun naimisiin niin kuin päästiin. Että itse vähän nuorempana aina tuumasin, että mahtaako löytyä sellaista kumppania, niin kuin välttämättä, joka olisi, niin kuin, en ajatellut ikinä, että A, olisin tehnyt lapsia, B, että olisin mennyt naimisiin. Tiedätkö, ei ollut mielessä. Mä ajattelin vain, että töitä ja töitä. Joo. Oli niin kuin sellaista työnarkomaniaa pikkusen liikenteessä sinne nuorempana. Ja niin sitten pikkasen ADHD, että ei ole pysynyt paikallansa niin kauan, että olisi kerinnyt muija kiinnostumaan muuta. Mutta löytyi kuitenkin sitten, joka sonnille löytyy taluttaja, niin tälläkin kertaa löytyy, että Roosa otti kopin sitten sitä hommasta ja lähti kouluttamaan. Mihin sitten Roosan kanssa tapasit? Saako kysyä näin tällaisia niin kuin... Joo. Tuota. Sanotaanko nyt vaikka niin kuin näin, tietysti Roosa tässä luultavasti tässä kohtaa nauhoitusta ynnä muuta näin, niin minä helähtää korvat punaiseksi, että katso vähän mitä kerrot. Joo. Mutta täytyy sanoa, että mulla oli siihen aikaan erittäin hieno matta valkoinen E39 facelifti M5. Ja näin, voisi sanoa, että jostain se kyytiin eksyi sitten. Ja se lähti tosi nopeasti silloin mun mielestä. Se pölkky siitä sitten juoksemahan ja olisikohan se ollut, nämä pitäisi varmaan muistaa, nämä tuo jotakin jäljistä päin, voi tuon mainintaa, mutta muistaakseni olisiko se ollut yhteistä oloa takana niin, että juhannuksen aikahan, kun ruvettiin vähän niin kuin virallisesti vähän niin kuin seurustelemahan, niin syksyllä mentiin kihloihin. Joo. Että niinku aika nopeeta. Se maistui niin hyvälle, että huomasi, että tässä nyt on jotain nyt löytynyt semmoista, että tässä kannattaa niin tehdä. Ja Roosahan on siis ihmisenä ollut sellainen, että se on sellainen eteenpäin viejä. Joo. Että mä oon itse enemmän niinku haaveilijatyyppi ja se on sellainen aikahan saava, että sillä on niinku selkeä kaava, mitä lähdetään meneen. Että se johtuu ihan siitäkin, että siinä on kans Koskinimi sanonut vaan joo monta kertaa oikeassa kohtaa, niin huomaa, että joo, että mihin ollaan, niin kuin näin, tiedätkö, kun on oma höökä ollut päällä noissa vehkeissä. Mutta sillään se lähti sitten niin kuin menehen eteenpäin, ja heti alkuhun tein selväksi silloin, mä ensimmäisen E30 varmaan, millä mä olin kisannut, niin mä olin justiin sen varmaan purkanut jostakin kumman syystä, mä myin sen koppana eriksensä pois, niin Roosa tuli siinä taitteesta, mä myin vanhan kopan pois, ja rupesin rakentamaan tätä, minkä E30 säkin on tehnyt siinä pihassa, niin sitä rupesin silloin rakentamaan. Ja Roosahan siis on tutustunut moottoriurheiluun todella paljon nuorempana ja tiesi kyllä, mihin on ryhtymässä, mutta mä painotin, että nämä tulee olemaan aika lailla läsnä tässä meidän arjessa. Että ainakin kerron, mitä oli luvassa. Joo, ja se on ehkä ihan hyvä asia justiin tehdä niin kuin selväksi, että tämä tosiaan moottoriurheilu on niin suuressa roolissa, että ja on aika niin kuin
kovia tavoitteita, niin se on kyllä sille toiselle mun mielestä niin kuin reilua niin kuin kertoa, että mikä on niin kuin sillä lailla ryhtymässä. Että tota, kyllä, kyllä se tota niin, silloin kun Emman kanssa ruvettiin seurustelemaan, niin kyllä Emmallekin hyvin alkuvaiheessa jo tuli se eteen, että aika paljon Pauli on tallisia, käy kisoisia, näin, ja Emmalle kyllä pitää nostaa niin korkealle hattua siitä, että kuinka hyvin se on niin kuin siihen sillä lailla sopeutunut ja on kiinnostunut niin kuin mun harrastamisesta. Ja tota, se on niin kuin... Se on niin kuin erilaista mukautumista. Siinä. On, joo. On joo, ehdottomasti ja näin. Että mähän Emman kanssa Instagramissa tuli vähän siinä, muistan nyt kumpi slaidas kumman DM, mutta tota niin siellä vähän jotakin jerryä ruvettiin heittämään ja sitten vähän snapis siinä ja jossain vaiheessa sitten mä olin itse asiassa perustamassa röissiä silloin. Okei. Okay. Joo ja mä... Se on, niin, se on sen ikäinen jo sekin. Juu. Joo, okay. Siis Emman kanssa me ollaan oltu, tääkin pitäisi muistaa, me ollaan oltu 6 vuotta. Emma! Mitä? Ollaan me oltu 6 vuotta. Joo, pian 6 vuotta. Joo. Niin. Joo. Röissin kanssa Emma on niin saman ikäinen. Emmalta, joo, että mennäänpä AP-sille kahville, että mulla on tuollaista tota niin tuotemerkkihommaa ja pitäisi vähän niin kuin kehittää sitä, että voitaisiko vähän niin kuin ideoida niin kuin yhdessä, kun Emma oli kans sellainen, että se niin kuin on niin kuin tosi tekeväinen ja omat harrastukset ja niin kuin sen kanssa oli hauska niin kuin tuumailla näitä. Ja okay. Emma sitten vähän jeesas mua ja se on vieläkin siellä samalla jeesauksella. Se on vieläkin samalla jeesauksella. Joo, samalla jeesauksella. Kyllä. Että tota... Se on kyllä kova tarjotu, joo. Pari vuotta ollaan oltu nyt kihloissa, mentiin itse asiassa pellon poikkinainti ajoissa tota niin, kihloihin. Ei siellä itse kisoissa, mutta tota niin. Aina, niin. Joo, ihan hyvä, joo. Siinä on Kivijärven rannalla volvistui ja kysyin, että soitellaanko samassa bändissä. Ja... Se vastasi, että soitellaan. Kyllä. Hyvä. Näin. Hieno homma. Se on kyllä, se oli kyllä, on kyllä hyvä, että on löytynyt sellainen kumppani, joka jaksaa tota niin... mukana tulla. Ei ne aina jaksa, mutta ne tulee. Se on vähän niin kuin, ei uskalla olla tulematta. Niin, vähän niin kuin, näinkin, joo. Mutta tosiaan, että hattua, joo, 9 vuotta, tähän ei pysty kukaan korjaamaan, mutta mä voisin sanoa, että 9, onko se nyt niin, että me ollaan oltu 9 vuotta yhdessä vai 9. vuosi tuloa? Jompiskumpis mä en nyt. Se on nyt niin, että me ollaan oltu 9 vuotta yhdessä ja myös 9 vuotta sitten ollaan oltu käytännössä kihlouskin. Joo, kyllä, koska me oltiin heti se ensimmäinen ja mennään syksyä. Nyt mennään, että nyt varmaan voi olla, että itse asiassa taitaa olla semmoinen homma, että niitä kihlajaspäiviä varmaan vietellään tässä hyvin pian. Joo, musta vähän... Rupesi vähän tuntumahan muuten nyt siltä, kun tuota ilmaa tuossa vähän kattelee, että voisi vähän katsoa sitä päivitystä, että koska se on tehty, mutta... Sä heität Roosalle, kun sä pääset tästä kotiin, että joo, että eikö se meidän kihlapäivä on niinku aika pian, että niin mä muistelisin, niin heittääkö Roosa, että joo, se oli tuossa 2 viikkoa sitten. Joo, se voisi jopa heittääkin, joo. Mutta on se sen verran hyvällä päällä nyt, suhteellisen hyvällä päällä ollut, että tota niin, mä veikkaan, että se ei ole mennyt vielä ohi, että vielä kerkiää niin sanotusti. Ja sitten vielä kerkeä korjaamaan tilannetta. Ihan 9 vuotta ollaan oltu ja en mä nyt voi sanoa, että aina ihan pelkkää nousuhumalaa ja siemensyöksyä on oltu, että ihan joutuu niin kuin parisuhteessa töitä tehdä kummakin. Ja... Niin kuin mä oon Emmalle monta kertaa sanonut justiin, kun on ollut niin kuin ehkä vähän sellaisia niin kuin vaikeampia kohtia justiin, jos on Pauli vähän ollut sanon, että joo, tulee 8 tallista ja se tuleekin 11 ja tällaista on jatkunut niin kuin aika kauankin ja tota niin sitten on ehkä tota niin ollut pahalla päällä toiselle jostain yleensä olemattomasta asiasta, niin se on kumminkin se, että ollaan suhteessa, niin se on kumminkin päätös, joka pitää tehdä niin kuin joka päivä, että vaikka niin kuin onkin niin kuin vaikeampia juttuja. Kyllä meni taas niin syvälliseksi, että vähän rupeaa punastuttamaan, mutta ei kai se mitään haittaa. Ei kai se mitään haittaa, se on ihan hyvä. Katsotaan, miten se toimii. Me itse asiassa ajateltiin silloin, kun tätä podcastia suunniteltiin, että tämä olisi niin kuin käydään läpi justiin nimenomaan
tällaisia syvällisiäkin kyllä, asioita joo. ja vähän rennompiakin. Mm. Että sitten varmaan se lähtee kyllä sitten rennommaksi ja syvemmäksi, mutta tämä syvällinenkin puoli on kyllä hyvä. Joo, on joo. Ja on sitten hieno. Ehkä just niin tämä podcasti, kun ne omat niin kuin videojutut, mitä tekee, niin ei, enhän mä niissä paljon kerro niin kuin mitään mun arjesta, vaan ne on just niin kuin penkitetään viiatti tai ollaan kisoissa tai rakennetaan jotain ja niin kuin tällaista. Niin ehkä tämä podcasti on aika kiva lisä niin kuin niille, jotka haluaa kuulla ehkä vielä vähän enemmän. Joo, kyllä. Ja sitä, että yleensä tässä lähiaikoina on ollut nyt, haettiin roveri tietysti, lähdettiin eriksensä Puolasta hakemaan, mikä oli tosi hyvä ajatus. niin, tota, ja siinä samalla sattuu olla vain DMX-kisat siellä. Niin siellä sattuu. Joo, mä huomasin sellaisen pienen asian. Ja tota, tai nähtiin se sitten siinä, katsottiin tämä Varsovassa jotakin muutakin möhinää, niin huomattiin, että nehän on DMX-kisat samaan aikaan täällä. Otei. joo. No niin, homma ok. Homma ok. Joo, alkuun ollaan päästy. Pikkusen tota meni vilmi poikki, mutta tota... Joo, mä en muista mitä. Joo. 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 mutta mennään eteenpäin. Joo. Se on niinku tän päivän agendalla, että mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Tässä podcastissa ei ole toinen. Pakkia. Mikä? Lukee viiatin takalasis. Sanoista tekoihin. Kyllä, joo. Kyllä, näin se on. Kyllä. Sillä isku, niillä iskulausilla lähdetään liikenteeseen. Tämä on nyt nimenomaan sanoista tekoihin. On. Puhuttu on, mutta tekoja on ollut vähemmän. On. On tekoja myös. Kyllä. Mutta tota, odotan mä katson vielä, että tämä on varmasti päällä. Mm, tsekkaa se. Joo, hyvältä näyttää. Homma ok. Oh, joo. Tota, mennäänkö tähän päivään? Tähän vuoteen? Joo. Ja siihen, että kun me tutustuimme tänä vuonna. Joo. Paremminkin. Paremminkin. Joo. Me tavattiin itse asiassa ensimmäistä kertaa. Oikeasti meillä ei ole varmaan kaukana NS-vuosipäivä, koska Legendsin testikisoissa, ei kisoissa, vaan Legends-testeissä, vähän shitit kelit oli. Ja... Mm-hmm. Mä en siis sua oikeastaan niin kuin tiennyt edes vielä silloin. Mm. Mä niin kuin näin sut ensimmäistä kertaa niin kuin fyysisesti, että jaa, tää on se niin kuin äijä. Joo. Ja tota niin, niin tota... Meillähän on aika hyvin natsas kyllä heti. Meillä oli joo. hyvin niin kuin, oikeasti sama tota, niin kuin heti ajatusmaailma ja ne tota, kaikkien autourheiluun ja niin kuin, elämiseen, niin hyvin oli heti... Niin kuin, me löydettiin heti sellainen sama... Sama komppi joo. yhteisestä bändistä. joo, yhteisestä bändistä. kyllä. Joo, kyllä. joo, se on ihan totta. Ja mä muistan, kun sä, meidän ensimmäinen keskustelu, niin sä tulit sanomaan, että mua ei kiinnosta kenenkään... Tota, niin, muiden autourheiluvideot, mutta että sä katot Pauli-vlogia, että kyllä. siinä homma tapahtuu. Kyllä. Ja sä olit heti, että joo, että autot rakentuu niin kuin äkkiä ja homma tapahtuu ja mielenkiintoinen seurata. Ja myös se oli, että joo, että koko perheen kanssa katsotaan videoita, kyllä, että tota, niin sun tyttäret tykkää katsoa rälläköintiä. Se taisi kyllä, olla joku joo. tällainen. joo. Hyvin muistettu, joo. Ne ihan tosissaansa niin saa rauhoittumaan. Ne tuli aina, julkaisit aina niin kuin videot. Silloin tota, tuli niinku sunnuntaina, että kun sä heräät niiden kanssa näin, niin se video on pian. Mä olin hyvin aina ensimmäisten joukossa ehkä odottamassa siinä, että koska tuloo Pauli-vlogin video ja tota, vanhempi tyttäreni taisi sanoa Pauli-lokki. Joka on hyvin sanottu sekin kyllä siitä näin. Niin se odotti aina sitä, että koska saadaan rauhoittua siksi aikaa, kun otetaan kattoon, kun tehdään jokkisautoja. Ja rupeaa rälläkkä soimaan. Siitä se aina piti tulla kipinöitä tuli, niin joo. se oli niin kuin tekemisen meininkiä siinä. Mm. Ja mä itse viihdyin. Mun mielestä oli hyvä. Se on hyvä porukka ollut se Jonin jutut ja kaikki, niin oli nasevia ja osuvia. Ja ei mitään turhaa niin kuin sellaista liikaa. Siitä pelli poikki ja muotoillaan ja hitsillä ruvetaan näppiin kiinni. Ja saa sitä tekemistä. Kyllä. Tekemistä. On. Ja sitten, koska tuli ensimmäinen erikoismiesjakso teillä pihalla? Tästä aikurin itse muistaa näitä hommia, mutta sen verran on hyvä tuo muisti, mutta on vähän lyhkäisen puoloinen, että siitäkin muuten tarvitaan viettää nyt justihin vuosipäiviä. Itse asiassa se oli vähän sen jälkeen, että nyt rupeaa, oli kai silloin jo, oli aika kylmä, joo, oli pakkaskelit oli. Mm. Mä sanoisin niin kuin näin, että kohta vuosi varmaan on siitäkin. Mm. Siitä, että kun julkaistiin
ensimmäinen. Talvia se oli. Se varmaan mennään niin kuin silloin... marras, joulu vai mentinkö seuraavan vuoden? Mennään seuraavan vuoden. Muistaakseni mennään. Joo, se oli niin kuin seuraavan tammikuun jopa loppu. Saattaa olla ne. Tammikuun lopuus varmaan oli. Joo. Ja muistan siitä, kun muistan, kun lähdettiin nimittäin sillä Fabialla tykittää, niin oli suhteellisen kylmä silloin tällöin, niin kelistä tunnissa että oli. Joo. Mutta muuten toi sun niin kuin YouTube, niin kyllä se varmaan niin kuin, vähän se sun NS-startti on ollut niin kuin silloin tonne YouTuben puolelle. Et se, sä et välttämättä ole niin kuin tuolla tuben puolella niin, niin kuin ollut valokeilas, niin sanotusti, että se on ehkä ollut enemmän tuolla niin kuin Riftinkin varikoilla, että tää, kaikki tietää, että tämä on Koskiniemi ja vähän siellä niin kuin ennäs omas kenes, että mitenkä, tota niin, mitenkä on niin kuin mennyt ja miltä se on susta tuntunut, että nyt on väki ollut, että vitsi, että erikoismiessettiä ja menee aurinkolasia kaupan ja tota niin, niin väännetään erilaista kontsaa, niin miltä se on niin kuin tuntunut? Se on ollut ihan mielenkiintoista. Siihen ei ole edes, niin kuin, meitä on, ollaan niin kuin varmaan Riftinkin puolella, koska sieltähän on niin kuin, tosi moni on tehnyt YouTubea, lähtenyt tekemään ja ne on kasvattanut omaa niin kuin, fanikuntaansa ja niillä on ollut verkkokaupat ja ne on myynyt kamaa siellä. Ja, että me ollaan, niin kuin, ProFlex Motorsportti on ollut niin kuin vanhan liiton, vähän niin kuin vanhan liiton jyrmyjä, jotka ei ole tehnyt mitään YouTubea. Ja siihen on ollut ihan puhdas syy se, että kaikki asuu vähän niin kuin eri paikasta. Meillä ei ole niin kuin mitään samaa paikkaa, että kun mä oon meidän porukasta tiimistä ainut, joka asuu Kauhajoella. Sitten on Hasti, joka asuu Kaskisissa, ja koko lopputiimi on Kristiinan kaupungista. Ja yksi on Vaasasta. Ne, niin kuin näin. Että ei ole ollut mitään sellaista yhteistä tallia, että mennähän ja tehdään siellä. Ja tota... Voiko tähän sanoa, että me ei... Ja on niinku pakko niinku sanoa, että en tiedä miten muilla on, mutta meidän autos, mitä me ollaan niinku tehty silloin tai tehty valmiiksi, niin niin se ei ole ollut sitten varmaan koko talveksi tekemistä. Sanotaanko vaikka näin. Me ei ole saatu siitä, oltaisiin saatu sitä minkäänmoista sarjaa, kun ennen kuin me oltaisiin niin ensimmäiset videot saatu pihalle, niin meidän autot olisi ollut niinku ns. Valmiita. Että me ei ole yritettykään eikä saatu edes venytettyä niitä niin kuin miksikään. Niin kuin, mä ymmärrän, niin kuin mä oon sanonutkin, että teillä on kiva seurata, kun teillä rakennetaan koko auto ja aina niin kuin alusta loppuun asti. Että nyt sitten, mitä mä oon itse seurannut ja sen, mitä mä oon pystynyt seuraamaan muiden niin kuin Riftinki-kuskien YouTube-sarjoa, niin se tökkää hyvin siihen ensimmäiseen niin kuin asiaan, kun asennetaan kartaan ja kaksi jaksoa sitten. Ja mittaalla. Kyllä se kartaani on siinä kohtaa monta kertaa tehty, ja se on ensimmäistä kertaa jo rikottukin se yksi kartaani. Kyllä. Kunnes se on tasapainotettu, jos se kestää sitten. Niin, että siinä niinku ei pysty katsomaan sitä sillä lailla, kun on... Se on suunnattu erilaiselle yleisölle, joka haluaa niinku katsoa sitä, ja sitten ei ole vaan itse niinku halunnut lähteä tekemään sitä siihen suuntaan. Kyllä. Että tuo erikoismies sopii siihen ihan ok. Joo, ja se on mun mielestä niin kuin ollut myös mielenkiintoista, että se teidän erikoismieskonsepti on ollut niin paljon erilainen, kun vertaa muita niin kuin Riftinki-tiimejä. Kun eihän se periaatteessa ole liittynyt mitenkään Riftinkiin, vaan se, te olette vaan lähtenyt tekemään sitä konsaa. Ja tota niin, se on myös ollut paljon sillä kulmalla, että se on ollut niin kuin hauskaa. Totta kai siinä on niin kuin omat tavoitteet varmasti ollut. Joo, niin kuin, kyllä. Ei kyllä, siinä, kyllä. siinä mitään, mutta tota, justiin niin kuin... muiden Riftinki-miesten kontsa, niin totta kai se on sellaista, että ihmiset tykkää seurata, että niin kun, mitenkä tietyt ihmiset vuorovaikuttaa toistensa kanssa, että ne heittää jerryä ja aukoo toisille turpaa ja niin kun, näin, ei siinä mitään. Tuossa on banaani käydä päin. Niin. Että se on varmasti siinä justi jos on niin kuin näin, mutta sä et oo sitä kohderyhmää, vaan sä haluat katsoa, kun se homma tapahtuu ja se auto niinku rakentuu. Joo, ja sitten kun mä en osta kohderyhmää, eikä ole Tero, eikä ne meidän tiimistä, jotka haluaisi niinku tehdä, niin me ei pystytä tuottamahankaan. Meidän kontsa ei pysty olla sellaista, mitä me ei voida niinku itse ns. Niinku kattua ja voida seistä sen takana. Kyllä. Tämä on ihan ok homma, että nyt tehdään putkikeula E92 Pemarihin, tiedätkö, tässä menee nyt sitten, niinku, tässä saa niinku kolme jaksoa, kun tehdään putkikeulaa. Joskus muistaa, että Lahanakosken
Tero on tehnyt johonkin E30 putkikeulaan sillä omalla taivuttelemansa niin kuin 2 tuntiin. Joo. Ja kolmantena tuntina se on maalattu. Joo, kyllä. Niin siinä ei kato pitkään, sinne monen viikon jaksoa ei viitti tehdä siitä. Mm. Niin se on niin kuin ne hommat on tapahtunut vain näin, että se olisi ollut tosi väkinäästä yrittää niin kuin venytellä sitä tekemistä, että ei me ole jaksettu sitten siihen, että lähdetään vähän pyörihin tallille ja heitähän läppää toisille, mitä on. Hyvä, että niitä tehdään, mutta mä luulen, että sitä tarpeeksi on jo olemassa. Mm. Kyllä. Siihen löytyy katsojat ja ihmiset on löytänyt sen. Mm. Mä todella tykkään, että näin on tehty ja sillähän driftingkin on nostettu. Kyllä. Se on se, miten se on tuotu niin kuin kansalle. Niin kuin. Ja sitä varten me ollaan tässä, sitä varten driftingkin elää niin kuin omaa hypeänsä nyt. Kyllä. Se johtuu ihan täysin näistä, jotka on nähnyt sen vaiva ja tehnyt näitä. Mutta kaikki oli sen tehnyt ja meillä oli sitten tämä oma konsepti, niin me lähdettiin painamaan sitten omalla tyylillä. Ja se on sen kaukana ollut driftingistä, jos me 1/4 Fabialla kierretään erikoismiesten pihos, niin ei se ihan ole niin kuin, kun sekään ei olisi takavetonen. Joo. Ja paljon multakin on justiin kysytty sitä, että mikset sä nyt lähde kans tuonne driftingiin, että kun sä oot ajanut jokkista ja lähtenyt kokeilemaan nyt legendsiä, niin eikö nyt seuraava steppi olisi niin kuin koittaa driftingiä? Ja siis ei varmasti mitään, jos mä niin tahtoisin, niin varmaan niin kuin jollain tasolla onnistuisikin niin driftingauton ostoja, kumminkin tässä niin kuin on niin paljon kyllä. väkeä ympärillä, mutta kun sitä on nyt niin kuin tuumannut, niin miksi mä tekisin sitä niin kuin ainakaan sisältöjen takia, koska niin moni tekee sitä, niin ennemmin teen niin kuin sitä mun omaa juttua ja sitä, mikä mua kiinnostaa, ja kyllähän ne on hyvin paljon niin kuin jokkisvehkeet. Kyllä se on, siis niin kuin sä oot ihan täysin sitä, ja ei poissulje sitä, että sä tuut varmasti ajamahan joskus liftingin autolla. No. Siitä me pidetään huolia. Eikä vähän tullut sellaisia merkkiä, että jotakin joo. Ja joskus jopa varmaan tulevaisuudessa saatat ajaa jonkun kilpa-alunkin siihen. Mutta se ei mennä asioiden edelle kuitenkaan. Joo. Mutta ei sitä enkenä tiedä, kaikkea voi sattua. Sitä kun sanoo monta kertaa joo, niin löytää itsensä oudosta paikasta sitä lineupista istumassa sitten ja ihmettelemään, että mitä mä täällä teen. Tuumaa vaan sitten lähdäsmään Martin sanoi, että tästä vehkeä kulmaan, kun katsotaan sitä hydraulikäppärin kahvaa siinä. Niin. Mutta joo, että se kyllä se sullakin niinku koittaa, mutta se on tärkeää, että tekee sitä, mistä tykkää ja mistä syttyy. Mm. Niin ei kannata väkisin lähteä mitään vääntämään. Se olisi ollut niin hyvä pointti tuo, se olisi ollut meilläkin, se olisi ollut niin väkinäästä, että ei se olisi lähtenyt. Moni sanoo aina meille, tehkää, te olette ihan hyviä tyyppiä, teitä jaksaisi joku kuunnella, joku haluaisi katsella, mutta mä en tiedä, lähtisikö se hyvä tyyppeys sitten sieltä, jos me tungetaan itsemme väkisin halliin ja vedetään sinne meidän vehkeet, jotka oikeasti vaatii sen auton niin kuin läpikäynti talven jäljiltä, vaikka sen kävisi kuinka päin läpi, niin se ei monen viikon juttu ole, niin kuin tiedä, keskitytään siihen tekemiseen, joo, eikä kontsan tekemiseen. Kyllä. Niin ne on hoidettu ne asiat alta pois, kun kaikilla on oma kiireensä, mutta eri asia, jos me tehtäisiin sitä niin kuin muut tekee tässä suomiskenessä, että nyt rakennetaan auto tai nyt koko off-seasonilla huoletaan auto tai päivitetään se johonkin, niin sitä saadaan niin kuin joka viikolle kyllä. jakso. Mennään tallille, panan kamera päälle ja pikkuhiljaa kuvaillaan ja tehdään näitä, että saadaan joku osa rakennettua. Mutta hyvä, että niitä niin kuin edelleen haluan painottaa sitä, että se on niin paljon hieno puhuttu tosta ja se on tullut aina niin kuin sulta, että kaikki tekee omalla tyylillänsä ja kyllähän se on niin kuin paljon, kun ne tiimit menee sinne värkkäämään niitä autoja, niin se on sitä yhdessäoloa ja se ruokkii se on niin kuin kaikkien sitä arkea ja tulee vielä mielenkiintoista kontsaa niin kuin siinä samalla, että on hienoa, että on paljon eri tapoja tehdä, mutta kaikki tekee tyydellänsä. Kyllä. Se on hieno sana tuo kontsa. Onko nyt päästään, joo. Onko teillä ollut tästä kontsasanasta niin kuin minkäänmoista juttua? Onko teillä miten punainen vaate tämä kontsasana on? Kontsasana, se niin kuin tuossa Emmalta äsken kysyttiin, niin kontsasanahan on, se kuulostaa Emman mielestä niin kuin vähän ylimieliseltä. Että mennään vähän vääntämään niin kuin tuonne, vähän kontsaa. Väännetään. Joo, kyllä. Vähän, Emma sanoi, että se vähän kuulostaa niin ylimieliseltä, mutta sitten muut tällaiset, mitä tässä nyt on parin kuukauden sisällä tullut, on möhinää. Möhinää, joo. Se on niinku aika
häijy. Joo, se ei vissiin, niin kuin, kun se ei tarkoita mitään, niin se ottaa niin kuin... Joo, se, joo, ja se kuulostaa kuulemma niin kuin tosi typerältä, ja mä itse asiassa kirjoitin tänne ylös, että mitä niin kuin Emma sanoisi, että se olisi niin kuin tehdään tai runnataan, niin kuin se olisi niin kuin paljon härmäläisempi. Joo. Tai kauhavalaisempi, Emma on kumminkin kauhavalta, niin, siinä on vissi ero. Siinä on. Mutta nyt ei mennä siihen. Juu. Mutta joo, mutta ei täällä talous ei möhistä. Tää ei möhistä, joo. Meillä kans on tällaisia pieniä törmäyksiä. Nyt on tullut tämä meidän talohon, tämä kontsa. Joo. Se on punainen vaate. Kontsa on tullut teidän taloon. On, kontsa tuli meidän talohon ja jos sen sanoo, kävit meillä tässä, huomasit, että kontsa-sanalla, niin joo. Silloin oli, se oli yhtä suuri punainen vaate. Joo, nosti tunteita. Nosti tunteita. Herätti sitä, tunteita, joo. Se on kuulemma tosi typerä sana. Joo. Siinä oli jotakin sellaista, mikä särähtää korvaa. Mm. Voi olla uutuuden viihätystä tai jotain. Mutta se on nyt niin kuin noussut läsnä tuohon, että huomaa näitä sanontoja, mitkä tulee, kun vieraillaan ja verkostoudutaan. Kyllä, tutustutaan. Ja tutustutaan uusiin ihmisiin, ollaan niiden kanssa tekemisissä. Joo. Sitten ammutahan sieltä kotio ja muijat on siinä huulipyöriänä, että mistä tää nyt puhutaan, kun möhisöö ja on hörkä päällä ja pölökkykin rupesi jo juoksemaan. Mitä tapahtuu? Kyllä. Ja on kovaa seppolaa, niin kysytään, missä Seppo on? Mikä se? Ja kuka on Seppo? Kuka on Seppo? Eikä sä voisi sitä selittää, sä itse tiedät kyllä, mistä on puhut. Ei. Sitten Emma otti höökän päälle. Yksi päivä, kun tuolta niin se kysyy, että joo, että miksi se on niinku siivonnut? Niin. Niin sitten mä ajattelin, että mä oon ollut koko päivän töissä. Mm. Sitten se niinku vielä jatkoi sitä, niin sitten mä vaan heitin, että no kullis se vika varmaan on. Niinku, se ei ollut hauska Emman mielestä, ei toden totta ollut. Eikö ollut? Ei. Vaikka kuinka hauska se ei, on voinut se oli mun mielestä niin, tosi oli, hauska, mutta se ei, niinku Emma, ei. Mutta se sopi siihen, ihan älyttömän hyvin siihen ja monenko muuhun juttuun se, että missä se vika on. Kyllä. Ja siellä on löytynyt monta kertaa. On ja sitten muutenkin, kun toi moni YouTubesta ja Instagramista ja muusta mun sosiaalisesta mediasta näkee, että joo, että hashtag kullissa se vika on, että mikä juttu tää on ja mitenhän se niinku lähti? Se tuli tajamaan mun jokkisfietillä ja siinä oli valmiiksi sellainen tarra, hashtag kullissa se vika on. Kyllä. Ja sitten se lähti niinku siitä, että olipas niinku hauska juttu. Ja ainakin vaiheessa me ruvettiin niinku miettimään sitä, että mitä se niinku tarkoittaa. Että sehän tarkoittaa sitä, että penkin ja ratin välissä on niinku vika. Sitä. Ja se oli niinku tosi hyvin tiivistetty se asia siinä on. Ja se oli hyvässä paikassa, kun se on niinku oven yläreunassa. Mm. Kun sä kävelet sinne autoon, niin sä voit tuumata mennessä tai lähties pois, kun sä pahat oven kiinni. Moro. Kyllä. Ja sitten sä näet sen tarran. Ja tai näet sen tekstin siinä. Ja sä mietit sitä vielä itseksesi, että missä se vika oli lopuksi. Mm. Kun monta kertaa sä tiedät itse, kun autourheilua ajetaan ja tehdään, niin se saadaan rengaspaineissa, pyöränkulmissa, moottoriissa, ei pysy vaihdelaatikko, ei pysy laatikko päällä, ei toimi alhaalta auto, joku on pielessä, sytkä on kääntynyt tai mitä nyt vain, virranjakajassa on vettä, tyyliin näin. Niin, että kenen vika se niinku on, niin se on lopuksi niinku sun itten vika, kyllä. Niinku oma vika, joo. Elikkä mihin se vika on? Kullissa se vika on. Niin. Se on niinku yksinkertainen asia. Se on niinku tosi helposti niinku todettavissa. Mm. Ja aika moni on ottanut siitä kyllä, ei nyt höökää päälle välttämättä niin kovasti, mutta sanotaanko, että moni on omaksunut sen asian. On. Ja ottanut sen omaksensa sen, että tämä on tosi hyvä, hyvin tiivistetty, niinku, että missä se vika on juttu. Näin. Ja se antaa vähän sulle niinku anteeksi. Että sä pystyt myöntämään sen helpommin. Kyllä. Se ei olekin vähän niin kuin helpompi myöntää itsellekin ne virheet, kun toteat vain lyhyesti, että se on kullissa vika. Elikkä vehkeessä on malfunktion. Joo, kyllä. Se on niin kuin sama. Joo. Tämän oli lanseerannut yksi Alasaaren Janni Jokkista täältä suunnalta. Niin, kyllä. Terveiset sinne. Mutta niin se on tosi hienosti lähti mukaan. Mä sen näin siinä, niin mä ajattelin itsekseni, että silloin kun mä näin, että siinä lukee niin, niin mulla olisi ihan pieni hantsi, kun lähtee ajamahan ekaa kertaa jokkisautua. Moi. Moi. Niin lähtee ajaa ekaa kertaa jokkisautua, että saattaa olla myös sielläkin kyllä, vikaa, kun ei ole ikinä takamoottorista ajanut. Niin saattaa olla siellä vika kyllä. Se on justiin näin ja. Joo. Mites sun jokkishomma? Tänä vuonna vielä sut nähdään jokkisauton ratis. Sitä ei oikeastaan missään vielä sanottu, niin pitäis sun vähän kertoa tarinaa siitä, että
mikä on juttu? Pitäis kai, ja kerrotaan ihmeessä. Kerrotaan. Mutta lyhyesti, meillä rupeaa olemaan... Onko meillä mittari pohjassa? Ei, meillä vielä mittari on ihan pohjassa, mutta mä ajattelin, että jos mennään 10 minuuttia vielä ja mennään seuraavaan. Elikkä mä koitan lyhyesti kertoa, niin nyt tuloa muuten, tää vaatii, tää on mestarisuoritus varmahan. Elikkä sä pistit viestiä, että tuossa olisi hyvä kupla myynnissä, Jokkistorissa, että soita sille... Ja sä oot sille jo laittanut viestiä, että se oli niin kuin hyvä ja selvittänyt pohjataustaa siitä asiasta. Mä soitin ja lyötiin puhelimessa kauppa kiinni. Tässä vaiheessa mä olin käynyt Lahnakoskenteron kanssa läpi, että ostetaan se niin kuin puokkiin se auto. Ja painetaan kinkku JM:ää sillä, että ei mitään hommaa ok. Ja Vainionpään Jarno, joka paljon ajaa tässä keikkaa heittää kuorma-autolla kaikenmoista tavaraa. Mikäs firman nimi oli? Kymppi Diamond. Kymppi Diamond, joo, kyllä. Jarno Mainionpää, niin hoiti sitten tämän kuljetuksen mulle siihen. Se sovittiin sen kanssa, että se käy hakemaan sen Raaseporista sen kuplan ja toisen meille. Ja siinä vaiheessa sitten sellainen itse pitää siinä, mitä on aina kattonut niin kuin ylöspäin, Jokkiksen niin kuin vetomiehiä ja miksei moneen muuhunkin, niin Lehtolan Jarkko. Mm. Tunnen kanssa. Joo. On hyvät jutut ja vahva persoona myös. Niin, ja sen kummakin pojat on Lehtoa Joni ja Köpi, niin ajanut Lehtoa, niin tämä Joni ja sitten Köpi on ajanut Tuomas Lehtola. En mä lähde kauppaan vielä, mä tuun kyllä joukkoon kanssa. Häh? Että mennäänkö yhdessä kauppaan sitten? No oho, mäkin voin tulla. Vai meneekö se kauppaan? Mennään. No, onko ok, jos menet yksin? Joo. Okei. Okay. Niin Tuomas Lehtola ja Joni Lehtolan isä, joka on pärjännyt hyvinkin pärjännyt Jokkiksessa ja näin poispäin, niin se mulle sanoikin tästä ennemmin, ennen kuin se kuplaa ehdottanut, että vitsi voisi lähteä ihan kinkku JM:ään, että mä oon vähän niin kuin ajopaikkaa itselleni katsellut sieltä. Joo. Ja se sanoo, että sinne radalle sopii, en tiedä, itse ei ole kokemusta, mutta luotan, kun se sanoo, että sinne sopii, saan hyvä kupla. On siellä ihan ok. Tai se olisi niin kuin mukava ajaa sellainen hyvä kupla. Niin heti kun tällainen hyvä kupla tuli, niin soitin, että oo moro, että nyt olisi, että lähdetkö ajahan. Sanoo, että totta kai. Ja kunnialla lähtöä niin kuin pappaluokkaan sitten sillä ajamahan. Ja Lehtolan Jonille, eli sen pojalle, joka noita jokkisautoja on ropannut jonkun verran, niin ei muuta kupla sinne. Ja tällä hetkellä katsotaan sitä kuntoon, nyt olisi niin kuin lauantaina tarkoitus mennä testaamaan. Joo. Sitten sitä. Mietitään torstai-illassa. Joo, torstai-iltaa. Ja... Heippa! Moi! Moi! Sen jälkeen maalaan sen. Tietysti maalataan oman väliseksi ja katsotaan homma kuntoon ja kinkku JM:hän lähdetään meneen. Ja vähän se ajatus lähti kytemähän, kun niin kuin Markus Marteliuksen kanssa on ollut tuossa niin kuin sellaista pientä kilpakumppani vääntyä. Joo. Niin kuin olet varmaan todella läheltä seurannut tätä asiaa ja ilman sen kummempaa niin kuin keksimistä, niin on tietysti, kun ollaan kilpataustaa kummallakin, niin ollaan niin kuin kilpakuskit hakee niin kuin paremmuutta, kumpi on niin kuin parempi. Totta kai. Aina. Aina pitää tehdä vastakkain niin, jopa mekin. Kyllä. Näin. Niin sellaista on olemassa ja se puhuu Leiskan podcastissa, että se olisi niin kuin haluaisi mennä kinkku JM. Ja se taisi sanoa podcastissa, että mainittiin, että sillä, että se on kaikessa muusta tänä kesänä hävinnyt mulle paitsi niin kuin Jokkiksessa, että silloin mennyt niin kuin paremmin. Joo. Joo. Ja se sanoi, että olisi hienoa päästä samalle viivalle kinkku JM sitten niin kuin ajamaan. Tai siis tulee vihjoinkin Jokkiskilpailuun niin kuin mun kanssa, niin luotiin nyt tällainen Markukselle vielä tämä mahdollisuus sitten niin kuin kerran vielä. Joo, näyttää. One more time. One more time, otetaan tästä näin. Sitten meni niin tai näin. Sen mä tiedän, että Markus on todella valmistautunut. Kyllä. Silloin auto, meidän autot, en mä tiedä mitä sä näet, onko ne niin kuin hyvin tasaväkiset? Teillä on aika tasaväkiset autot. Joo. Marteliuksella on tosi, siis on hyvä auto, voi sanoa. Mä oon kumminkin ollut niin hommaamassa hyvin vahvasti tätä. Yllätys, yllätys. Ihan järkyttävä sokki. Että teillä on tasaväkiset autot. Ja saatte ajaa oikeasti kilpaa. Ja se on todella hieno niin oikeasti nähdä. Ja joo. Ja mua
itse ja vanhana, ei nyt voi sanoa todellakaan, että vanhana jokkismiehenä, mutta kumminkin kauan harrastaneena, niin se, että te tuutte niin kuin ulkopuolisesta lajista ja niin, kuin niin avoimin mielin, että tuota, mennäänpäs nyt tänne. Ja justiin se, että Lehtola Jarkko on ottanut teistä kopi ja tota niin, Kuisma ja tota Suominen ja nämä on ottanut Laitilas sitten Martiluksesta kopi ja tota niin, olette niin kuin tosi hienosti molemmat niin kuin verkostoitunut heti siihen niin kuin oman kylän sakkiin. Kyllä. Tietenkin Lehtola nyt on teille, niin kuin, tai siis sulle tuttuja niin kuin, ja teidän tiimille niin kuin jo aikaisemmin, mutta tota niin tosi on, hieno. Mutta pitää Pauli muistaa se, että ollaan edetty sellaista aikaa, uskomatonta aikaa on tässä tapahtunut silloin, että kun mä oon aloittanut riftingin, niin se on ollut ihan pelleilyä kaikkien mielestä. Kyllä. Se ei ollut niin kuin minkään moista autourheilua. Niin nykyään se on niin, että kun meet paikalliselle Essolle, niin jokkismiehet ja rallisprintimiehet tulee multa kysyä, että miten Niknäkillä menee DMX. Joo. Ja se on hieno nähdä. Mä oon niin kuin siinä, että mistä te edes tiedätte tällaisen. Ja ne speksaaloo jotakin, tiedätkö, inkaarivideota, miten niin kuin hienosti joku tulee kaasulla johonkin ja löytää itse niin kuin niitä, sitä kosketuspintaa, sitä, että miten sitä hallitaan sitä autoa ja ihmettelee niitä voimia ja näin poispäin. Silloin kun mä aloitin riftingin, niin niiden mielestä ajettiin liukkaalla pyörällä. Joo. Ja tavoite on vain sutia. Ja savu oli kuulemma kova. Joo. Mutta toki pitää muistaa, että se ei silloinkaan ollut sellaista. Mutta se on mennyt siitä 13 vuodesta niin kuin tähän päivään, niin se on mennyt aika paljon katoa eteenpäin se homma. Ja ne on niin kuin myös sitten ruvennut kunnioittamaan sitä yhtä lailla, että se lajin suosi on mennyt siihen. Mutta se on uskomatonta. Nämä samat kaverit, jotka on NS niin kuin nauranut. Niin, että perhanaan katu, perhanaan parkkipaikkaluisuutta. Niin, parkkipaikkasuunnittelijat ja että kellua vastaan pitää ajaa, se on ainoa oikea tyyli. Tai miesmiestä vastaan. Miesmiestä vastaan, että autourheilu on semmoista, että se, joka voittaa, niin on maaliviivata. Ja nämä nykyään itse tulee asia edellä mulle selittää, suuvahdot jotain. Ja mä oon niin kuin ollut vaikka puolesta puhuja tai mitä vaan, ja yrittänyt niin kuin lajia viedä kans omalla lailla eteenpäin ja meidän kylällä. Mutta kun sä tiedät kyllä Kauhajoen, miten rallikrossi jokkis on ja kyllähän rallipainotteinen se. Ne mielipiteet on niin kuin siis niin, ne kuuluu vähän niin kuin jo siihen, että mä oon jokkismies, että mä en dikkaa muusta kuin jokkiksesta, että ralli on ihan ok, mutta perhanan parkkipaikkaluisuutta. Se on niin kuin hieno, mutta on se nyt niin kuin hieno nähdäkin, että niin kuin riftingin puolella tuntuu, että niin kuin osa kiinnostuu niin kuin jokkiksesta ja legendsista ja sodasarjasta ja niin kuin tällaista, että kyllä se niin kuin, ehkä tässä podcastissakin voitaisiin laittaa niin kuin yhdeksi punaiseksi langaksi se, että murretaan näitä rajoja niin kuin eri autourheiluluokissa. Mun mielestä ehdottomasti, ja kerrotaan niin kuin, kun on vähän pikkuisen kokemusta vähän kaikesta, että miltä se tuntuu, ja tota, sulle saadaan vielä tässä tulevaisuudessa kosketuspintaa riftingiin, pääset oikeasti työntämään. Nythän sä oot ollut kyytissä. Joo. Ainakin niin kuin ilmeistä päätellen, niin totesit, että jonkun verran pölökkö juoksi siinä kohtaa, että se on niin kuin ihan, se on kuitenkin niin paljon eri näköistä se, toki nyt sä olit läheltä ne katsomassa, niin sekin on, että sä ennemmin ollut vissiin ollut kakkeus. Ei, mä olin juontamassa suoraan, niin, että se heti, niin kuin oli, me vedettiin aika syvään päähän heti, ja mun mielestä niin kuin se oli hieno, tosiaan oli Ideapark Seinäjoen riftingin tapahtumassa juontamassa Peltolan Teemun kanssa, ja ensimmäistä kertaa olin silloin katsomassa riftingiä, ja mä olin niinku kattoon sitä hommaa kuin sika tuulimyllyä, että mitä nämä äijät täällä duunaa. Kyllä, mutta, kyllä. Mutta heti tuli justiin se, niinku, se että pikkusen komeita autoja ja visuaalisesti siistinäköistä hommaa, savua ja kyllä, pauketta ja showta. Ja sitten myös Teemu opetti sitä, että miten sitä tuomeroidaan, ja mä sain vähän heittää siinä, että oliko tuo 85 nyt tuo. Joo, ja se oli kyllä hyvä, sä olit siihen kyllä heti niinku ykkösopettajan kyllä siihen hommaan, että kyllä. Se on niinku lähdit heti niin kuin oikeaan suuntaan siinä. Niin sillä lailla se on mennyt niin kuin sullakin, että sulla on niin kuin siihenkin antaa kyllä niin kuin, sitä voidaan katsoa vähän niin sanotusti laajemmalla linssillä. Kyllä, joo. Ja murtaa niitä. Siis onhan meillä, miten mä sanoisin, jopa riftingin puolella, kun on mennyt eteenpäin tämä homma ja laji, ne on tullut harrastajia monen moista, niin kyllähän sekin on, mitä mä sanon, se on muuttunut niin kuin siihen, että tota niin, riftingin harrastajistakin on tullut. Mehän katsottiin, kun me oltiin silloin nuorempana niin kuin riftingin harrastajia, niin
mehän vain peilattiin, niin kuin meidän esikuvia on ollut kuitenkin joku jokkiskuskit ja rallikuskit ja rallikrossikuskit. Mm. Mutta nykyään nuoremmat driftingkuskit, kun ne rupeaa harrastamaan, ne saa ottaa suoraan esikuvan driftingistä. Joo. Eniten te kaivaa sitä rallikrossia tai mistään, niin sinne muodostuu uusi kiila toisinpäin. Että driftingkuskit ei näe sitä niin kuin jotakin rallikrossin tai jokkiksen hienoutta, tai sitä, niin ne ei pidä sitä ollenkaan minkäänmoisena. Jokkis on niiden mielestä sitä, että törmäällään autoa toisiin ja sitten pääsuoran jälkeen pyöritään ympäri. Joo. Niin kuin, että, kyllä. Tiedätkö, ja sitten jakaa jotain tyyliin hauskaa kuvaa jostakin Akselan siirtovolvosta. Joo. Ja se on niiden, ne ei niin kuin älyä sitä, että mikä on johtanut siihen, että niitä on ruvettu siirtämään niin kuin sinne suuntaan, että mikä on se äärilaita, niin kuin, että miten sitä haetaan, että ne ei niin kuin älyä sitä, että sitä niin kuin, tavallaan se, että tämä kaikki johtaa siihen, että sillä pystyy ajamaan niin kuin NS-voitosta ja kilpailla niin kuin takamoottoriautoja vastaan. Joo. Sehän on se, minkä se on niin kuin sääntöjen sallimana. Mm. Että jos ne olisi itse hengittänyt sitä samaa ilmaa, niin ne olisi ollut itse siirtämässä niitä akseloita. Joo. Mutta nythän se ulkopuolisen silmin näyttää vähän hölmöltä. Joo. Niin kuin voi, niin kuin, niin, että kun ne ei ole niin kuin ollut sitä rakentamassa sitä samaa hiekkalinnaa siinä, niin ne on sitten ulkopuolisen helppo taas sanoa, että miksi se on niin kuin noin päin tehty. Mä olisin pannut veräjän toiselle puolelle. Kyllä, ja kumminkin kaikki ihmiset, jotka ajaa jotakin kilpaa, niin kaikilla on se sama tahtotila, se ajaminen, ja ajaminen kovaa, ja ajaminen näyttävästi, että kyllä. Se on typerää, minkä takia pitää niinku kategorisoida ja tehdä niitä, niinku, että no joo, tämä on nyt driftingimies, ja tämä nyt on ratamies, ja tämä nyt on autosuunnistaja, ja tämä on nyt sitten... Hetkinen. Autosuunnistaja. Joo, no siinä kohtaa... Joo, kyllä. Joo, meinisin tosiaan sanoa, että vähän on pidetty kyllä suunnistusmiehiä. Autosuunnistusmiehet on ollut sitten. Mutta otetaan kyllä tähänkin mieluusti kommenttia autosuunnistusmiehiltä. Että kyllä, onko... että mikä on se juttu siinä? Mikä se on sun mielestä se, mikä tuollainen kun autosuunnistaja lähtee kisoihin? Mitä siinä, niin kuin, mitä siinä tapahtuu? Ja mitä sä oot opettanut sun tyttärelle, että kun sun tytär näkee autosuunnistaja sellaisen auton, niin... Niin, mä oon sen hyvä, kun otit asian esille sattumaltakin, niin... Ja tästä ei kukaan autosuunnistaja saa hengästyä. Ei missään tapauksessa, mutta jostakin on lähdettävä liikenteeseen siinä kohtaa, kun opetetaan niin kuin elämän arvoja niin kuin omalle esikoiselle siinä, että autosuunnistus... Jos se näkee niin kuin autosuunnistusauton, niin mä oon heittänyt, tää on toki vitsiä ollut. Ja se saa itse muodostaa omat mielipiteensä autosuunnistajista johonkin kohtaa. Niin tyttärenikin, puhutaan nimillä Senni. Joo. Senni saa muodostaa kyllä ihan varmasti oman mielipiteensä, mutta mä oon vähän antanut vinkkiä, että aina pitää pikkasen panna vähän kättä naaman eteen ja kääntää pää ja vähän nauraa. Niin kuin näin. Joo, kyllä, joo. mutta se on oma taiteenlainsa sekin. Oo, ja mä varmasti rupeen autosuunnistaan jossain kohtaa, jos joku ottaas niinku... Mun täytyisi varmaan lähteä... Mä niin näen, että joku pyytää mua autosuunnistaan. Mä en osaa sanoa kyllä siihen ei. Siis mä lähden, koska mä niinku kuvittelin sen asian niin, nyt tuo kunnon sitä nelpiä. Että se alkaa sillä, että toivottavasti on oikein varhainen aamu ja saa termoksesta kaataa kahvitsiin. Niin kuin heti siinä omassa pihassa. Joo, kyllä. Joo. Sä mieti, sun on ikkuna auki, veivaat Sanista ikkunan auki. Meirami on siinä. Sä otat siitä kippaa kahvia ja linnut sirkuttaa puus ja siitä pikkuisen ja vähän maitopullosta maitoa sinne sekahan ja sokerinpala huulien väliin ja ryystää sen läpi vähän kaavetta ennen kuin lähtee liikenteeseen. Sani käyntiin, Radionovalle. Joo. Ja tarpeeksi suurelle, ettei pohjas kuulutta niin heinien rapina, kun menee katsomaan niitä mettäautoteita. Joo, kyllä. Ja sä tiedät nyt itsekin, kun tää pääsettiin näin niin kuin julki tämä asia, niin arvaa, joudutaan, kun mennään oikeasti autosuunnistamaan. Ihan varmasti. Ihan sitten ja varmasti. Ja sitten mä suunnistan sitten hiukan sillä autolla. Mä voin sanoa sen. Mä lupaan suunnistaa. Että jos on joku mulle oman rakkaan Saninsa tai Mikransa antaa ajohon, niin lähdetään suunnistamaan. Okei, totuus on se, että tässä kohtaa jotain, joku ajattelisi varmaan, että me ei tiedetä niin kuin mitään autosuunnistamisesta. Mutta jotenkin mä viittaasin, että siinä siis... autolla suunnistetaan rastita rastille, eikös joo, näin? Kyllä. Mutta mä oon nähnyt myös, että sit on talvella niin kuin tehdään pellolla, että pellolle
pellolle on aurattu rata ja sitä niinku teräsi. Ei voi tehdä, ei sitä Pauli, niin ei sitä voi. Voipa tehdä. Ihan sata varmasti. Mä oon nähnyt, että pellolle aurataan rata ja ne suunnistaa siellä pellon. Mikä takia? Ne vaan suunnistaa siellä. Tää huutaa joku, että poikki. Joo. Mut tästä on varmasti kyllä... Mä luulen, että tästä tulee kans punainen lanka kyllä tähän ihan hyvin. Mä uskon, että autosuunnistusmiehet... Otetaan luultavasti varmaan haastatteluun ehkä joskus jossain. Kyllä. Ehdottomasti otetaan ja mä uskon, että tästä kun mennään muutama jakso eteenpäin, niin me tiedetään autosuunnistuksesta enemmän. Totta kai. Mm. Ja siis mitä? Light my fire. Siis selvittäkää meille. Joo. Kertokaa. Mm. Rikkokaa meidän tämä niin, stereotypia. Niin kyllä. Joo, että se on meidän se. Pelkkää meidän hommaa. Joo, että muuttakaa. Se peltohomma oli kyllä kova. Mutta se oli fakta. Mä oon nähnyt. Että näin tehdään. Okei. Tähän joutuu joku oikeasti kommentoimaan, että mikä homma. On. Onko ollut ok vai onko joku muu ollut sitten. Niin, niin. Että onko, ja onko niillä, mikä niitten niinku se, onko niillä ehkä jossain kohtaa jossain vikaa? Mm. Mitä se tarkoittaa? Onko niin. Rasti hukas vaikka saanistoihin tuo takalasin lämmin. Niin. Mikä on niinku niiden ongelmakohtia, että mihinkä ne törmää. Kyllä. Törmää sitten, että... Mutta todennäköisesti paskoja vehkeitä on nekin, koska niissä on neljä pyörää, koska ihan. Se on vaan yleensä. Ja aina pitää muistaa, ihmisen rakentamia. Joo. Ja niin kauan kuin ihmiset niitä tekee ja ne ei tule ulkoavaruudesta, niin ne menee rikki. Kyllä. Ihan varmasti. Joo. Kyllä. Hienoa. Pieni kaupallinen mainos tähän väliin. Okei. Okay. Me ollaan tässä suunniteltu, että tulisi lippalakkia ja tämmöistä. Joo. Niin nyt kun tilaat hashtag kullissa se vika on tarjan, niin kaikki nämä käytetään siihen, että saadaan tilattua lippalakkeja ja teetettyä ehkä uusia tarroja. Kyllä. Kyllä. Ja tuotteita. Ja tuotteita. Kyllä. Kyllä. Kiitos Juha. Ole hyvä. Tämä on oikeasti ollut hieno ilta. Ja, joo. Ja mä tiesin silloin, kun tätä lähdettiin tekemään, että tämä natsaa tämä homma, ja mä uskon, että tämä ehkä kantaa seuraaviskin jaksoissa, koska nytkin jäi aika paljon niin kuin vielä sanomatta erittäin paljon. Joo, todella paljon. Kyllä. Mä uskon, että tästä se tulee, ja sitä juttua varmasti toivottavasti joku ottaa yhteyttä ja kommentoi ja on meihin yhteydessä. On. Ja laittaa meille palautetta, koska sitä me tarvitaan paljon. Ja sellaista rakentavaa palautetta, se on tosi jees. On. Mitä pitää sitten, onko vääränvärinen pöytäliina vai mikä homma, että tiedetään vähän sitten varautua seuraavan kerran. On. Ja kehitysideoita ilman muuta. Kaikkeen. Ja kyllä niin kuin tässä podcastissa on tarkoitus olla johonkin vaiheessa vieraita, kun saadaan pölökkyä. Juoksemaan, niin. Ehdottomasti. Näin. Kyllä. Kiitos. Kiitos.